No niin, Teepu, Lumoti tästä taas, terve. Jaha, Teepu, kun klubit elautui, katsellaan parhaillaan. Tuota, no, meillä on seuraavaksi, no voisi sanoa, että kiinalaiset valkosteita tai sit puerteita, että miten se nyt haluaa luokitella, mutta kyllä mä sanoisin, että tämä on valkosteita mun mielestä. Ja tuota, noin, niin, nyt tämä teeni, tämä on tämmöistä jabao-nimisteitä, eli tuota, noin, niin, ja viittaan silmuun ja baon paketti, eli silmupaketti on tämän nimi. Ja tuota, noin, niin, tässä on siltä hiukan nyt historiaa, että tämä tulee Yunnanin maakunnasta Etelä-Kiinasta, eli tota noin, se on semmoinen alue, missä on paljon niin kuin ihan villinä kasvaa teepuita, ja tota noin, itse asiassa ajatellaan, että teepu olisi niin kuin sillä tavalla kehittynyt joskus historiassa muutenkin suurin piirtein täällä Yunnanin alueella, tai se laajempi alue, mikä menee sitten myös Burman puolelle, Thaimaa ja Laosia ja näin. Ja tota noin, että siellä on tota noin, paljon niin kuin villejä ihan teemetsiä tai semmoisia alueita, missä kasvaa teepuita, ja tota noin, siellä puerte on se, mitä sen pääasiassa tuotetaan, eli se on semmoinen niin kuin tee, mitä puristetaan semmoisiin kakkuihin, ja niitä voidaan sitten iättää, niitä kakkuja. Ne on taas suurilehtisiä yleensä. Mutta nyt sitten niin tämä tee on sieltä samalta alueelta, ja tämä on itse asiassa tämmöisistä villeistä teepuista poimittu tee. Ja nyt jos joku, ketä tuntee nämä teepolumme, mitä meillä on ollut teelautuja ja muuta, niin saattaa muistaa, että meillä oli 2021 vuoden, meillä oli semmoinen kevätteemaistelu kiinalaisia teelautuja, ja siellä oli myös tämmöinen jabao. Ja tota noin, niin se on ihan vastaavaa teetä kuin tämä, mutta semmoinen ero, että tota noin, niin ne oli niinku teepuista poimittui myös, itse asiassa se jabao, mutta siinä oli niin, että ne on hiukan nuorempia niin kuin puita. Ja sitten tässä on sellainen, että tämä on enemmän semmoisesta, itse asiassa ne on molemmat kyllä jossain määrin niin kuin villilajikkeesta, mutta tämä on niin kuin vielä isommista teepuista jotenkin. Ja sitten mun mielestä tässä on tämä lajike poikkea myös jonkin verran siitä. Että mun mielestä se, mikä siinä oli, niin se oli hiukan enemmän semmoinen keskimääräinen jabao, ja tämä on jotenkin mun mielestä niin kuin korkeampitasoisempi vielä kuin, ne, kuin se oli. Ja tota, nyt tästä on sitten, se oli semmoinen, että se oli, me tiedetään, että se on Yongdyo-nimiseltä alueelta, että Linsangin prefektuurista, ja sitten taas tämä, niin me tiedetään, että taas siellä Dasyössä nyt, mikä on suuri lumivuori, se on semmoinen yksi aika korkea vuori siellä Yunnanin alueella, ja se on semmoinen vuori, missä on paljon vanhoja teepuita, niin tämä on nyt just villeistä teepuista poimittu sitten tämä jabao. Ja mä tuossa näyttää vähän lähikuvaa tästä, niin tämä on tosi erikoisen näköinen tee, että moni ei välttämättä niinku edes tunnistaisi tätä, että on teetä, et kun näkee tämän, että on niin kummallisen näköinen vaan yksinkertaisesti, että eli tuommoisia, ja nyt sitten jos miettii, niin kuin täällä kun Suomessa elellään, niin itse asiassa tämmöisiä samannäköisiä juttuja näkee Suomessa myös keväällä, ja se näkyy sillä tavalla, että kun katselee keväällä lehtipuita, mihin rupeaa niin kuin uutta oksaa muodostumaan, niin siinä on aluksi se lähtee liikkeelle tämmöisestä ihan samannäköisestä jutusta, eli semmoisen niin kuin uuden oksaan, mihin muodostuu sitten lehtiä, niin se näyttää vähän täältä, ja niissä on semmoisia, siinä on usein niin, että siinä on semmoinen silmun näköinen, siinä on semmoinen kuori päällä, ja niin siinä on just tästä kyse, että tämä on vähän niin kuin se sama homma, eli näitä poimitaan hyvin varhain keväällä, näitä sitten sieltä villeistä teepuistit saa. Nämä on hiukan yleensä aika arvokkaita teelaatuja, koska tuo koko on niin pieni. Sitten semmoinen ero, että siihen aikaisempaan jabaohon verrattuna, mitä itse asiassa meillä on nytkin varmaan verkkokaupassa vielä saatavilla, niin tässä on jotenkin nämä paljon tiiviimpiä, että ne painaa paljon enemmän nämä. Ja sitten tässä on eri lajike, koska näissä ei ole sitä karvaa ollenkaan samalla tavalla. Tässä on vähän semmoinen just semmoinen villilajikkeen tuoksu. Ja kyllä se on siinä aikaisemmassakin, mutta tässä on jotenkin vielä selvempi. Ei mitään, tuoksutellaan. Ja tämä on tosi hämärä, se ei kauheasti muistuta mitään muuta teetä. Ja itse asiassa muuttui nyt mieleyhtymä, että tämä muistuttaa tosi paljon selleriä. Tässä on sellainen hyvin sellerimäinen tuoksu, eli sellainen raaka selleri. Ja sitten tulee myös yhtäläisyyksiä myös sellaisiin puutarhamarjoihin, sellaisiin aika happamia ja kitkeriin marjoihin. Vähän samantyyppistä tuoksu kuin niissä on. Eli hyvin semmoinen niin kuin pistävä ja terävä tuoksu. Ja itse asiassa se selleri on kyllä tosi lähellä. Että siinä on paljon muistuttaa sitä selleriä. Ja joten unohdan, tässä tulee kuva, että kenellä Teepu klubitilaajilla, niin kenellä tämä tulee tässä kuussa. Niin. Sata-asteisen veden kanssa tehdään. Nyt sit tätä voisi tavallaan niin kuin ajatella, että mä sanon, että on valkosteetä, mutta koska tässä on tämä maantieteellinen yhteys siihen puerteehen, ja sitten usein näistä vanhoista teepuista, niin niistä pääasiassa niin kun tuotetaan puerteita nimenomaan, niin tämän voisi periaatteessa niin kun mieltää, että okei, tämä on käsitelty niin kun valkoinen tee, mutta koska tässä on se tavallaan muita yhtäläisyyksiä pueri, niin joku voisi ajatella, että tämä on tämmöinen pueri, ehkä joku osa-alue, tai puer valkoinen tee tai jotain tällaista. Mä käytän tämmöistä pientä posliinista teekannua nyt tämän tekemiseen, ja niin, tämä on semmoista teetä, että koska tämä ei niin kun haudu tai uutu mitenkään hirveän tehokkaasti, koska noi ei mitenkään aukea noi silmut, ja sen takia tämä on sellainen tee, että tätä pitää niin kuin usein hauduttaa vähän pidempään kuin semmoisia normaali lehtimäisiä teelaatuja.
Ja mä heitin tuohon nyt ehkä tuollaisen ruokalusikallisen näitä. Ja yhä se huumaava semmoinen vähän niin kuin sellerimäinen tuoksu. Ja nyt se rupeaa tuossa semmoista, niin kuin, semmoista tota, noin, niin, kermaisuutta tuli hiukan lisää tuossa, kun se tuossa vähän kostus. Mä pistän nyt vaan kannun vaan tunti puolilleen, koska tota, noin, niin se uuttuu sitten vähän nopeammin. Eli tota, noin, hyvin semmoinen niin kuin, erikoislaatuinen tee, ja sitten tämä jaba on varmaan korkealaatuisin jabaa, mitä mä oon koskaan maistanut. Et tässä on jotenkin hirveän tiivis toi tuoksu, ja sitten toi lehtikin on tuommoista tosi tiivistä. Ja se, että noi lehdet on tuommoisia tiiviitä ja painavia, niin se kertoo yleensä niin kuin makua valtavan paljon silloin, kun tuota, on tuota tiiviyt paljon. Ja tuota, noin, niin näissä sitten näkyy, jos sitten katsotte hiukan tarkemmin näitä silmoja, niin huomaat, että niissä on paljon purppuraa sävyä. Että se on semmoista pigmenttiä, mitä toi teekasvi tuottaa. Se suojelee niin kuin liialliselta valolta lehteä. Ja tota, niin myös sit toi tuommoinen tumma vihreä väri, toi purppura pigmentti, niin sitä tässä villeissä T-lajikkeissa on paljon. Eli nyt kun mä puhun, että on tämmöisiä villeissä lajikkeissa, niin siis T-hän ei ole mikään, vaikka sanotaan, että se on Kiinan kamelia, niin T ei ole millään tavalla niin kuin mikään monoliitti. Että et näitä T-puita tai T-lajeja itse asiassa noin kymmenisen, mitkä on biologisesti eri lajeja. Ja tota noin, niin täällä Yunnanin alueella on myös useita muita kuin Kiinan kameliaa. Ja sitten myös Kiinan kameliasta itsestään, vaikka se on yksi biologisesti yksi laji, niin siitä on valtavasti erilaisia variaatioita. Ja tota noin, niin, että villinä kasvaa eri alueilla vähän eri variaatioita, ja sitten ihmiset on risteyttänyt niitä, ja siitä tulee omia variaatioitaan. Ja sitten on semmoisia, mitkä on niin kuin alusta asti ollut täysin villejä, ja sitten on sellaisia, mitä ihmiset on tavallaan niin kuin semmoisella keinotekoisella valinnalla valinnut pienempiä, että niissä on esimerkiksi helpompi poimia lehtiä, niin sitä kautta on tavallaan tullut semmoisia variaatioita, mitkä on vähän, missä on ihmisten vaikutusta jollain tavalla, mutta sitten saattaa kuitenkin kasvaa villinä. Eli et te on niin kuin hirveän, ja varsinkin tuolla Yunnanissa, niin se on aika semmoinen niin kuin monikasvoinen homma niin kuin myös biologisesti. Ja tässä niin tämä ei tuoksu. Tämä java on niin kuin sävyiltään, niin jos sulla on semmoinen, sanotaan joku teetila, missä kasvataan vaikka vihreät teetä, niin silloin jos sä menet sieltä poimimme tätä vähän niin kuin samantyyppistä hommaa niin kuin keväällä, niin se ei tuoksu eikä se näytä oikeastaan samalta kuin tämä. Että tässä on niin kuin aika lailla omat piirteensä. Ja erityisesti toi tommonen, se semmoinen terävä sellerimäinen tuoksu, niin se on enemmän näiden jotenkin näiden villilajikkeiden juttuja. Et noi, olisikohan se siitä hautunut. Tämä, niin kuin sanoin, tämä on hidas hautuma. Tästä ei myöskään saa kitkerää hirveän helposti. Ja väri, niin kuin se muistuttaa just ehkä sanotaan kiinalaiset vihreät teitä, tämä on hyvin tämmöinen vihertävä. Vihreä, missä on hiukan keltaista. Et jos mä värin pohjalta arvioisin, mä luulen, että tosi vaalea uulongi tai sitten ihan kiinalainen vihreä teitä. Noin. Joo, ehkä yhänen semmoiset, nyt tuli vähän semmoiset niinku... Se on siinä on se sellerimäinen tavallaan semmoinen pistävä tuoksu, semmoinen vähän niin kuin yrttinen, sellerimäinen ja sitten semmoinen puutarhamarjainen. Ja sitten sen ympärillä on välillä vähän enemmän makeuta ja välillä vähän vähemmän. Ja nyt siihen tuli semmoista, niin kuin siihen tuli jotenkin ilmaa ja täyteläisyyttä lisää tuossa, kun se oli nyt hautunut toi lehti jo. Okei. Okay. No jos mä tuossa näytän vielä, miltä se näytti. Että tosiaan hyvin niin kuin vihreänteen näköistä kyllä. Tosi tuommoinen vaalea. Että tässä on kyllä... Että jos jotain, niin tässä on semmoista niinku, villin teen semmoista niinku keväistä energiaa niinku ihan valtavat määrät tässä teessä. Et no, te maistatte ja haistatte ja juotte, niin kyllä te sitten huomaatte, että tässä on semmoinen joku semmoinen villienergia on kyllä tosi koval tasolla tässä teessä. Hyvin vastaavan tyyppiset tuoksut tässä maljassa. Ja varsin voimakas tuoksu. Nyt itse asiassa tuli kukkaista piirret jotenkin vähän enemmän. Ja maku on semmoinen niin hyvin puhdistava, että tota noin, ja sitten se jää valtavan tehokkaasti suuhun toi maku, että se on niin jälkimaku ihan yhtä voimakas kuin se maku itsessään. Ja se on semmoinen niin puhdas, puhdistava, ehkä just valkosteita vähän muistuttaa ja vihreätteitä, mutta sitten se on jotenkin tosi semmoinen, niin kuin se yrttinen terävyys on tosi suuri tuossa suun keskellä. Ja just, tämä on itse asiassa niin kuin hyvin kepeä tee juoda, että se ei ole semmoista täyteläisyyttä valtavasti, että tämä on pikemminkin semmoinen yrttisen terävä enemmänkin.
ja varsin semmoinen niin kuin humalluttava tee, varsinkin jos tässä tekee vähän voimakkaampaa ja juosta vähän enemmän, niin tässä on se teen semmoinen niin kuin humalluttava vaikutus, semmoinen niin kuin raukeuttava vaikutus on aika semmoinen selkeä tässä teessä. Joo, tämä voisi olla myös tosi hyvä, niin kuin mä luulin jossain niin kuin kylmässä teessä, että mä en tiedä, mahtaako tämä kylmä uuttuu hirveän hyvin, mutta jos tämän jäähdyttäisi tekisi kylmäksi, niin tämä olisi ihan valtava niin kuin raikas juoda kuumaan säällä varmaan. Nyt tässä kannussa niin tuli nyt semmoisia niin kuin paahteisia sävyjä tuli paljon enemmän. Ja tuli vähän semmoinen niin kuin yrttinen keitto niin kuin mieleen. Tästä semmoinen niin kuin keittoinen sävy tuli nyt lisää. Ehkä se on semmoinen niin kuin umamin sävy. Mä tuossa vähän näyttää vielä tuota lehteä, niin miltä se sitten näyttää, kun se on tuossa vähän niin kuin hautunut ja auennut, niin minkä näköistä se sitten on. Niin. Tosi tuommoinen niin kuin kirkas keller tämä väri siinä on. Ja sitten siinä näkyy paljon tuommoista mustaa ja tuommoista purppuraa. Ne on just tuon villilaikkeiden niinku piirteitä, noin tuommoiset erikoiset tummat. Sanotaan näin, että tuon lehden värit on paljon kontrastikkaampia kuin semmoisessa niinku keskimääräisessä teessä, mikä on viljelykäytössä. Että tässä on kontrasteja enemmän tuossa, että on kyllä kirkasta vihreät, mutta sitten on myös tummia sävyjä paljon. Ja se on niinku hyvin usein näissä villeissä teelajikkeissa näkyy just tätä tämmöistä, että on hyvin paljon eri värejä noissa lehdissä. Että Ja nyt en osaa tästä sanoa, että mikähän se laji mahtaa tässä olla, mutta mun fiilis on se, että tämä ei ole edes Kiinan kameliaa, vaan tämä on joku tavallaan naapurilaji, mikä on näitä, kuuluu näihin teepuihin, mutta ei ole sitä samaa lajia kuin ne suurin osa viljelykäytössä oleva tee on. Joo, semmoinen vähän erikoisempi, erittäin korkealaatuinen, tavallaan valkoinen tee Kiinasta. Mutta ei mitään, ensi kertaan, se on moi.